Ampurilaisateria tänään. Sinähän on lihaa. Mistäkään se on tullut? Me ei olla maanviljelijät, me ollaan carbon cowboyta. Just näin, jo. Jotka panostaa siihen, että me saadaan mahdollisimman paljon sitä hiiltä sidottua maaperää. Meille siinä ympäristön näkökulmassa kyse on paljon enemmästä kuin vain niistä tuotantosäädöksistä, jotka ohjaa sitä minimitasoa, mitä me tehdään siinä ympäristönhoitotyössä. Että se täytyy olla taloudellisesti kestävä, mutta myös sosiaalisesti ja ekologisesti. Joten kun me haluamme vaalia luonnon monimuotoisuutta, meidän täytyy kiinnittää huomiota siihen, minkälaista maataloutta harjoitetaan ja miten se ruoka, jota me syödään, on tuotettu. Ja jos sitä ruokaa ei tuoteta Suomessa, niin sitä tuotetaan jossakin muualla, koska me emme lakkaa syömästä sen jälkeen, jos suomalainen maatalous ja ruoantuotanto lopetetaan. Sitten me vaan ulkoistetaan ne ympäristövaikutukset jonnekin köyhempiin maihin, jossa ei ole yhtä vahvaa ympäristölain säädäntöä suojaamassa sitä luontoa. Ihan sama mieltä. Suosi paikallista, osta suoraan tuottajalta, jos mahdollista, niin sitten sä tiedät, missä se on tuotettu ja ne kaikki raharopposet menevät suoraan tuottajalle. Pystyn tekemään parempaa tulosta ja saamaan paremman palkkatilin itselleni, kun mä hoidan ympäristöäni ja luontoa. Niin musta tuntuu, että meidän tavoitteena on rakentaa tästä sellainen hyvä elämä meille.